Teräs MC täällä ja tervetuloa takaisin Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 16. päivä. Mitä tänään tehtäisiin? Tänään tuntuu olevan erittäin hyvä päivä louhia. Homman nimi on kallion louhinta. Työ tehdään käsin. Aarekirstosta löytämme työkalut kaikkiin tarpeisiin. Timanttihakku. Joo, mutta miksi se timanttimiekka on tässä? Nyt on kyllä vähän hämmentävää. Mutta katsotaan, miten tuo louhinta meiltä onnistuu. Ja mä en usko silmiäni. Heti aluksi löytettiin timanttia. Että jos te kysytte, miten löytää timanttia Minecraftissa, niin tässä nyt sitten olisi ainakin yksi hyvä tapa. Ota hakku ja ala louhimaan. Ja mehän saatiin vielä rautaa ja kultaa. Ai että, tänään on tulossa hyvä saalis. Joo, mutta mitäs nyt? Ketäs meiltä täältä löytyy? Sokeritoukkia. Nyt mä ymmärrän, miksi tuo timanttimiekka oli aarekirstussa. Että annetaan sokeritoukille turpiin, tietenkin. Ja tämähän on olennainen osa vanhoja juhannusperinteitä. Niin. Yksi asia, mitä mä en ymmärrä, että miksi niitä toukkia kutsutaan sokeritoukiksi. Nehän ovat kivitoukkia. Ja jatketaan louhimista. Kuinka saada paljon rautaa, kultaa ja timanttia? Että näin se tehdään. Nyt pitäisi vielä päästä tonne aarekirston luo. Nämä lasipalikat siis täytyy louhia pois. Ja hienoa työtä. Katsotaan mitä aarekirstosta löytyy. Arvon katsojat, tämä on kesähakku, lumottu kesähakku. Ja tuossa lukee vielä särkymätön ja liekehtivä. Joo, näitä ominaisuuksia hyvältä kesähakulta ototetaan suuremmoista. Mutta hei, mennään ja asetetaan tämä kesähakku sille tarkoitetulle paikalle. Ja pidä mielessä, että tietyt palikat voidaan rikkoa vain tietynlaisella työkalulla. Esimerkiksi timanttimalmi, rauta tai timanttihakulla. Joo, näin on. Että tehtävä suoritettu. Huomenna on luvassa 17. luukku. Toivotan oikein mukavaa keskikesän juhlan ototusta ja ei muuta kuin näkemiin.